No niin, tervetuloa PAU-TV:n katselijat ja asiantuntija Kake Jokisola. Nyt avataan tässä hieman, eli Parikkalan perustettiin uusi salibändijoukkue ja joukkue aloittaa pelaamaan Vitosdivarissa Kaakkois-Suomen lohkossa. Avataan vähän katselijoille, miten tähän on tultu, miten tähän on päästy, mitä tämä tarkoittaa tälle kylälle? No se on nimittäin siinä mielessä, että pitkään tätä kyllä taisteltiin, että saatiin tämä tähän. Ja minä kävin monta unetonta yötä siinä mielessä, että kun Pohjois-Karjalassa oli ensimmäisenä näitä, joilla tutustuin heihin, että saadaan. Ja sitten tähän pankin johtajaan otin yhteyttä Tuomo Liukkaa, joka hänen kanssa alustavasti pohdittiin näitä, että kuinka tässä tapahtuu. Merkitystä kylälle, paikallisille yrityksille? No totta kai, sehän on, kun uutuuslajia saadaan tänne, että pallokirjaa yleensä ja halli meillä on siinä mielessä hyvä, että ei tarvitse matkustaa. Ja kehuja on ollut siinä mielessä, että meidän on toi lattia, joka on erittäin hyvä. Tämä salibändin käyttö ja sitten on tosiaan mailoissa ja muussa, että on siinäkin mielessä aika hyvin. Kyllä. Ja joukkueenhan aloitti harjoittelu tuossa kesäkuun puolella. Harjoituspelejä on pelattu 3 kappaletta ja Viren joukkueessa on ollut hyvää. Voitko avata vähän näitä ja kertoa vähän tästä pre-seasonista harjoituspeleistä, miten pelit on mennyt? No harjoituspelit ovat suhteellisesti niin kuin on, että alussa on ollut vähän niin kuin uutuuden viehätystä, jolloin siinä mielessä tulee. Mutta tietysti pelien edetessä niin varmasti ja nyt kun me lähdetään tutustumaan siihen, kuinka tuolla Divarissa rupeaa tulemaan, niin sittenhän nähdään, että mitenkä meillä siellä lähtee eteenpäin. Kyllä, ja viimeisenä harjoituspelinä vastaan asettuu huomenna nelosdivariporukka Saba Savonlinnasta. Joo. Mites prinsiipit siihen peliin? Sarjaporosta ylempänä oleva vastus vastaan PAU, millä mietteillä? No me ainakin tutustutaan, kato siellä, että mitenkä mennään ja meillähän on aika hyvät valmiudet jo. Haastaa nelosdivari. Niin, porukat on terveenä ollut ja siinä mielessä, että osan näistä pojista tunnenkin siinä mielessä, että ja kyllä. Tästä pelin luonteesta siinä verran, että meidän täytyy vielä jollain tavalla niin siis toista aaltoa käyttää, niin kuin erittäin hyvin jo tehtiin sitä. Että ensimmäinen menee, ja portaittain ollaan sillä tavalla, että ei tarvitse, että toinen on aina siellä vastaanottamassa. Ja sitten tärkeää on se, että emme yritä sitä väkisen, vaan se, että joko suupastaa tai sitten lakastaa. Että pääsiä, että ei yritetä väkisin runnoa, että on. Avataan pelikirjaa ja joukkuetaktiikkaa seuraavassa studiossa vähän enemmän, mutta nyt vielä tähän alkukauteen ja joukkueen pelaajaluettelon. Joukkueenhan on rakennettu oman kylän pojista periaatteella. Kuinka luulet, Kake Jokisola, että joukkue tulee pärjäämään ensimmäisellä kaudella Kaakkois-Suomen Vitosdivisioonassa? No näillä näkymin minusta on aivan hyvä, että tietysti alussahan on, että me ollaan käyty jo muutama tämmöinen harjoitusottelu ja näiden perusteella tuntuisi siltä, että jos pojat pysyvät terveinä ja tolleen, että on aika hyvässä kuosissa peliin. Mutta se on sitä, että siellä tulee niin taso kovemmaksi. Että täytyy siinä mielessä varautua, että ja sitten mikä on erityisesti se, että maalivahti niin on tärkeä peli myös tässäkin pelissä. Että hän on se avaaja, joka lähettääkö hän niin kuin kaaripallon tai lähettääkö hän sitten ensimmäiselle hyökkäjälle sen. Kyllä. Joo, lopetetaan tämä studio tähän
tähän niin Kakehan tavataan myöskin huomenna sitten mikin varressa, eli sinulla on kaksoisrooli tässä asiantuntijan lisäksi toimit kuuluttajana ja ehkä koomikkonakin tuolla Parikkala hallissa, että tervetuloa vaan kaikki katsomaan matsia. Kiitos. No niin, kiitoksia vaan. Hyvä, että alustavasti kartoitettiin tätä ja siellähän nähdään sitten lisää. Kyllä. Teidän puolesta toivotan peli onnea. Joo, nannaa!